Rivet. Tja från Idivuoma. Joo, haktumalta tap. Olen kaiken kuessakka hälkärää tinka miimästi komia. Mä annan siellä. Mä kaiken kuessakaafe. Nee. Jällä nuolks hommaa stream laavun. Alva ilmi kalks hommaa stream laavusista. Laavun tsohkaa streamit. Tämä on toluota, teillä on kahpannu. Tuolla. Toluotahkan ja... Ja tuolla lehkä on aina telefonnumero. Minä laavat sekin tiehkäs, koska alkaa tää min tomtti. Yhdessä minkä alkaa iästi taapmaa näin. Tai mä kauan tiehkies väsin streamitus. Mä oon tää huosaltu telefonnumero. Alkaa tänään tuu siltä Twitch-kontto vai millä? Ollaan aika tulti. Oho! Ei muutu. Toma! Eitte. Täällä on min suomanis jänni. Tehtiin Bihtät. Jälle himaastalla. Joo, musta sexpack mun kolma. Mä olin sapette niillä lahkat ollut, hei? Inka tällä vain alle. Joo. Joo, ei, täällä min suomanis se jänni. Ja täälläkin muut souvoja siellä. Nolla. Tämäkin ala rinki mun eitti. Sun telefonnumero 0 tietä 0 kuhta tietä kohta 3 akta uhtsi. Täällä on vuote, just mä lähtän takkaan tähkää. Joo, nää sponsor. Mus kuokt sponsor on ne. Joo, no kun mä äsken nämä eitte. Nämä si mun suomaan jänniä. Täällä on kouru mun jala kaftia ja... Oi mä jäämän! Täällä on kouru mun jala kaftia ja... Täällä on raddeliehpä mitä oli ja... Ja... Kuota käin nuo kirjaraajus. Tuo puhutaan nuftaa vain luoja katteen laava. Joo. Siellä ei muu nää sponsorit tehty.